Tervetuloa Kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training -kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalioon sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Kehorakennuskoulu on tällä hetkellä ennakkomyynnissä tarjoushintaan ja ennakkotilaajat pääsevät kurssiin käsiksi hieman ennen virallista julkaisua. Kurssi julkaistaan tämän vuoden puolella. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi Kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään Kehorakennuskoulun puolella.